Hello! Ja tervetuloa seuraamaan Sonjan ja Jossun sekoiluja part 1. Kyllä, ensimmäinen video on luvassa tänään. Kyllä. Mitä sieltä tulee? No mulla olisi Jossulle pari videoa. Vähän pelottaa. Me ei ole siis katsottu näitä ollenkaan, joten... Ei olla. Tässä näette meidän ensireaktiot. Ensireaktiot, ja tänään on ainakin luvassa Jossun sviitti, mun saapuminen villaan, ja katsotaan mitä muuta. Ja mä oon kuullut siitä sviitistä kaikkea mielenkiintoista, joten mä haluan nähdä, miltä se on oikeasti näyttänyt. Eiköhän laiteta videot pyörimään. Laitetaan. Mut se record, onko se päällä? En mä tiedä. Ei oo. Jännittävää. Siellä on bileet käynnissä. Tiesittekö te yhtään, että se on toi sviitti? No ei! Kattokaa mun kauhistunutta ilmettä. Ette saa valita itseänne. Hashtag kuhertelua luvassa. Hashtag ketkä ovat valmiita. Hashtag ensimmäiset onnekkaat. Ketkä ovat valmiita? Niinpä, ketkä? Yeah. No, haluatteko Niko ja Jossu? Näytä vähän iloiselta. Voi jumaa. Kattoo tiluksia. Kattoo vaan tiluksia huomaa. Mä olin sanonut sitä jo täällä koti-Suomessa, että ei ensimmäisenä. Tätä tarvitsen. Pullopuokki. Jännittävää mennä ekana, koska sitten olisi tiennyt mitä siellä on ja vähän silleen osan varautua, niinku mitä. Olisitko halunnut mennä ekana? Ei mulla ole mitään erityistä mielestä, mistä niinku haluaisi jutella. Enemmän ehkä vaan silleen, että jutellaan ihan kaikesta mahdollisesta. Siis Joku saattaa kävellä ohi tai ei siellä ole semmoista paikkaa, missä oikeasti saa olla rauhassa. No kyllä, räkkäreillä esim. Mut te näytätte, tai siis sanois, tai siis sulla on hyvä asu. Sä näytät hotilta. Ja toi oli vielä se ilta, kun me ei jaksettu yhtään laittautua. Sä näytät niin hotilta. Me oltiin silleen, tänään ei jaksa laittautua. Mä en edes kihartanut mun hiuksia, mikä on ihme. Ei näytä, mä en näe sinua. Onks toi? Sun naurajassa! Suklaata. Skumppaa. Pienet pullot. Kyllä, tämä on Otas kaffi tähän väliin. Kunasta Ei meillä ole mitään. Ulkaisesti se sitten. Ole. Mä en pysty kattoo. Oh. Onko sä romanttinen? Suihkussa on yhtäkkiä käyty. Eikö se ole ollut? No ootko? Ulkomaailmassa. Oon mä. Onko se samanlainen täällä kuin ulkomaailmassa? Aika vähän. Ulkomaailmassa mä en ehkä oo ihan näin. Mä saatan olla jotenkin rohkeampi tietysti. Ulkomaailmassa? Oikeesti? Joo. Jep. Vois sanoa, että jos homma liikkuu taas ylöspäin. Voidaan mennä ehkä se 5 jo. Ei. Tosi vahvassa kiinnostumisessa. Ouch! En mä sano ihan niistä vielä. Me ei muuten saatu noita valoja pois tuolta päältä, se on hauska Joo, mä fakta. muistan, että sä kerroit. Me nukuttiin valoilla, siis ainakin hetki. Vois sanoa näin. Mutta mä en uskalla sanoa vielä, että voisin Ei oikeesti. Toi kuva on kyllä Tää on editoitu sus. tonne. Niin onkin. Tää on sus oikeesti. Siis tää on muuten ihan kamalaa oikeesti katsoa tätä No tälleen. niin. Mä voin uskoa, koska mä en edes vielä oo tuolla ja mä oon silleen. Teidän sänky on siellä vaan tyhjänä. Ja kyllä toi vähän näyttää! No jep, mut kyllä nyt jengi ymmärtää, että sä pussailet tolleen.
Joo, täällä herätään, mutta mitenkä ne sviittiläiset? Tosta Kiemuraa rintsikko-jutusta oli jotain, että onks ollut rintsikat pois, niin ei muuta kuin Ei suihkussa. ollut. Jos sun kanssa siellä lähennettiin Niin. taas vähän lisää ja tuntuu tosi Se oli tämmönen kunnon zoomaus siihen rintsikkaan. Eri Tiila ja Vilhelmin yhteys on niin sanotusti katvealueella, toisin kuin meidän ja saarelaisten. Saarelaiset. Love Islandilla eläminen on yhtä juhlaa, mutta meiltä puuttuu cheerleaderit. On siis Ei hele. asian mukaisesti ja opetella Ei, hele, mä luulin, että me joudutaan tanssiin. Luulitko? Joo. Ja mä olin silleen, ei onnistu. Tossa ei oo mitään. No ei ollut Lava mitään Island vihjeä. Cheer Club. Ei ollut mitään vihjeä. Ei mitään vihjeä siitä, että Sonja tulee villaan. kyseessä Ja vielä Sonja. minä hyvää. Koska me tiedettiin kuitenkin toisin. Kohta se näkyy. Näkyykö se? Siis siinä näkyy, että sä sanoit, että sun ei tarvi esitellä ittees. Mut mitään muuta. Pitäis lukea Sitten meidän piti spekuloida tossa, että mitä tässä tapahtuu, mutta kukaan ei spekuloinut mitään ja me vaan... Tajutteko te kuinka paljon mua jännitti tossa? Morjens! Missä mun ilmen? Ei näy. Ei mä en halua nähdä tätä. Tää skipataan. Lopeta! 5-vuotias helsinkiläistynyt tuopiolainen. Tää on ihan kauhealta. Alalla teen töitä mulletista saa plussa. Ehkä yleensä sellaisista tummapiirteisistä. Kokonaisuus ratkaisee. Smokedi! Ei ollut Smagerilla. Joonas Mullettia. ja Emila Mullettia. on tuttuja Kuopiosta. Tällä hetkellä eniten saarella... Miksi sä sanonut mua? Kuuntele. Kuka mua kiinnostaa eniten? Kenet sä sanot? Joonas. Ja sen jälkeen te saatte teidän äijänne kanssa tehdä niistä Kato mua, kun mä oon ihan resseissä. Vihaako Sonja mua? Ootko? Ja seuraavaksi mä voisin valita 3 miestä, kenen kanssa mä Ja demonstroin Niko. nämä liikkeet. Mä voisin ottaa Samun, Joonaksen ja Nikon. Miksi on leikattu tulla? Ei niitä ilmeet ollut tollaset. Niko muuten vittuili mulle tosta ihan sikana, kun meillä ei onnistu, mutta... Oikeesti. Ette kyllä Sonjankaan vaan onnistu. Tajuutko sä kuinka kiusallista mun oli istua tossa? Siis niinku kyllä. koko tän aikana. Mä olin silleen, mä en tunne teitä. Ja mä vaan yritän olla tossa silleen, moi! Sä nauroit meille. Jännitti Pienemmältä. ihan sikana tulla tonne. Villa oli siinä. Me ei osattu arvata, että se tulet tossa pelissä. Mut ajattelitteko, että tulee tyttö? En muista yhtään. En muista edes mitä ajattelin. En ajatellut mitään. Onneksi tuli. Miksi mun ilme on tullut? Mua pelotti, että kaikki oli silleen, että sä tulet varastaa vaan meidän miehet, lähde pois. Mutta siis mä oon Nikon pari tällä hetkellä. Sä sanoit, että sun ei tarvi Me esittää. tiedettiin toisemme. Olitte Sviitissä viime yönä? Sä järkyty. Käytiin siis tosiaan läpi, että missä mennään. Niin se tuli parhaiten ihan sitten. yllätyksenä. Ja kyllä sieltä yksi semmoinen vahva pari täällä olisi, eli Josefina ja Niko. Josefina, Ja että asiallisia yleensä ei ollaan siellä vielä. muilla pareilla sit mitään. Mä tykkään kyllä yleensä sellaisista niinku tummapiirteisistä ja naamakarvoista ja pitkistä hiuksista ehkä. Ketä sä kuvailit tässä justiin? Joo, siis just sanoin tässä, että Jossa tuli heti niinku lähemmäs siihen ja niinku silleen. Mitä? Siis mitä? Ketään, joka heti aluksi pisti silmään. No siis Joonas varmaan. Ja nyt, niin kyllä mun täytyy sanoa, että toi Samu. Ehkä vähän silleen nyt, kun hänet näki tossa livenä. Eikö sä sano Niko? En. Kato, mä kuuntelen tuolle. Ei se kiinnostanut mua. Baba. Siis mä otin sen vaan... Antti tulla. Ei se kiinnostanut mua. Eikä silleen... Mä otin sen vaan siihen, Mut niin mitä Samu kertoi sulle? että se oli kysynyt pojilta, että ketä kaikkia kiinnostaa Sonja, että näyttäkää sniikisti tälleen peukkua, ettei tarvitse tälleen kättä nostaa, niin se sanoi, että kaikki muut oli näyttänyt paitsi Joonas. Joonas! Jonesi perkele! Taannuttavainen. Sonja on mulle jo entuudestaan tuttu kyllä. Pienenä ollut silleen, että se on ollut blondi ja sinisilmäinen, mutta mäkin oon huomannut tässä. Pienenä? No silleen pienenä. Semmonen, kenenkaan on rento olla. Mä sanoin, että Jossu täyttää aika paljon noita bokseja, mitä mä tarviin. Ja Joo, sitä korttia nyt katsotaan tässä. joo.
Mulla on niinku tärkeintä ehkä sellainen, että meillä on sellainen connection niinku keskusteluun ja kaiken niinku suhteen. Energiat ja tunnelmat mätsää. Kyllä. Niinku, kuitenkin, että osaa lukea silleen toista rivienkin välissä. Joo. Ja sitten mä haluan, että naisella on niinku omat unelmat ja omat jutut, mitä se tekee. Ja olisi tosi kiva, jos olisi intohimoinen jostain. Meillä oli aika paljon niinku yhteistä Samun kanssa ja kun juteltiin tossa, niin hän sanoi semmoisia asioita. Smakeni pisti porostuu. Smakeni pisti parastaa. Täällä käy. Siellä ollaan kainalossa. Onko teillä silmät auki? Kato, me ollaan kuule niin kaukana toisista. Ettekö te nukkunut? Missä? Haudan levossa sä oot nukkunut! Siis mehän nukuttiin Samunkaan vasta tokana yönä tälleen. Vasta tokana. Lusikassa. Ekana yönä ei nukuttu. Hyvä. No niin. Ensimmäinen aamu. Kato. Kellä mä vilkutan? Mulle mun mielestä. Varmaan. Kyllä lainoissa on tästä uudesta parista. Tästä uudesta parista. Muistikohan se sun nimeä? Ei varmaan. Miten se heräsi muuten noin nopeasti? Yleensä se olisi sinne sänkyyn jäänyt makaamaan. Niin. Se halusi tehdä muuhun vaikutuksen. Aika hyvä. Kato, se käveli suoraan ulos. Mieti. Ennen kuulumatonta. Mä oon hyvin ja aion kyllä ehdottomasti tänään viettää Samun kanssa enemmän. Toi on eka aamu. Mitä me halaillaan tuolla? Haluan myös Siitä se lähti oikeastaan kaikki. kesäleiriin liikenteeseen. Kato. No, Mitä ihmettä? mä pesin hampaat ja Mäkin. laitoin alle ja nälkä. Et nyt varmaan ehkä rakentuisi pientä rakkaustarinaa siellä. Siisti kuoro. Rakkaustarina. Puheen ollen, tässä ollaan kehittämässä jotain hämärää. Kenen idea toi oli? Mun mielestä mun ja Elvin. Joo. Pöydältä. Etsivät. Niitä enää yhtä mistä. Kato, musta ei muuten saa mitään irti, kun mä huijaan. Ihmetteli tuolla vaan, että kysyi oikeastaan, no mikä on. Mä luulin, että mä oon huono huijaamaan, mut kattokaa. Oletteko te vienyt ne? Kyllä mä uskon, että No ei ole. niin, viattoa kuulosi, mutta... Miksi mä oon taas vietynyt? Mitä sä höpötät? Elvira, Sofia ja Jossu vaikutti viattomalta. Isabella vaikutti viattomalta. No ei me harrasteta präikkejä. Testillä päästy. Päätettiin, että edes jaksaisi tehdä tuollaista. Niinpä. Tiila ei tekisi tämmöistä pränkkiä, mutta vai onko kuitenkin? Niin, ruokapöydän hävisi siitä kaikki tälleen. Oletteko te nähnyt mitä? Niin. Ei, koska me kaikki... Aivan viattomana. Joko tiskaavassa tai tuolla sisällä. Samu ihan tosissaan. Kato, kun mä alkaa vähän naurattaa. Ei jätkä mitään jälkeen vesipulloista. En. Etsivä Hamilton. Joo, ylikovittaa. Ne kiusas mua. Joo. Mutta sitä ennen kuin vääpeli tulee... Sit sä paljastat meidät. En, mä sanon vaan, että Tekosia paljastaa vesipullon sieltä, koska sit kun vääpeli tulee tänne, niin meidän kädet on siinä vaiheessa. Jos sä paljastat, että ne on meni, meidän ystävyys oli tässä. jos Mulla kuuntelet. ei oo mitään kerrottavaa. Mä en oo mikään vasikka. Mites Jossu nyt on? Eka girls chatti. Musta tuntuu, että se sviitti lähenti meitä kyllä tosi varmasti. Tai silleen, että on jotenkin paljon helpompi ja luonnollisempi olla ja tuntuu tosi mukavalta. Mut välillä toki tulee silleen outo olo, koska pelottaa, mutta... Onko viihtynyt tänään? On. Siis ihan kivasti, on tässä ollut jo oikein. Ensimmäinen päivä. Mä en muistanut, että me oltiin niinku heti noin paljon. Mä muistin. Te olitte Oikeesti? heti näin. Okei, siinä oli nyt ekan videon sisällöt. Joo, oli kyllä aika kummallista katsoa mutta joo. Ja sanotaanko näin, että aika paljon matskua vielä tulossa. Joo, me katsotaan ja reagoidaan vielä monen videoon, joten toivottavasti tykkää. Nähdään silloin. Nähdään silloin, Heippa! moikka!